Minäpä näytän, miten tää sytytetään. Eli mä nyt vaan vähän öljyä kastelin tuota niin vähän paperia ja heitin ne tuonne noin ja laitapa vähän ilmaa sinne. Sitten vois vähän avata. Mä tein siihen uudenlaiseen säätömekanismiin. Sinne voisi tuota niin melkein laittaa tää, että vähän se öljyisempää rättiä. Öljyisempää rättiä, että sen saa tuon liekin tuonne alas asti. Tämänkin voisi tässä vaiheessa laittaa tuohon. Paikalle. Joo, mä vähän parantelin tätä systeemiä. Tää vieläkin vois vähän se parempi olla. Aina on parantamisen varaa. Niin, nyt se valuu tonne reikään. Joo, mä saasin tuo irti ja hitsasin sen vähän alemmaksi. Alemmaksi tuohon. Vähän paperia, niin viheriäkin on mielessä. Mä en nyt suunnitellut tekeväni tällä mitään. Mä vaan haluan testata, miten tää mun uusi systeemi toimii. Se on vähän luokkaan kuulostelua, siksi tuo pönttö. Löysin hyvästi jämäosia. Tähän se taitaa palaa aika hyvin. Vois kokeilla mitä se tykkää, jos laittaa lisää ainetta. Paljon lisää, ei noin lisää. Vähän vähemmän. Niin. No se ei millään jaksaa vetää tuota. Nyt se on aika lailla maksimi. Maksimi mitä sinne voi laittaa, se savuttaa aika pahaisesti. Jos mä sitä vähennän. Kokeillaanpa ihan huomenna. Mitä se siitä sanoo? Mitähän se siitä sanoo? Väheneekö vai lisääntyykö savuutus? Se pitäisi olla, kun mä oikein pienelle sen laitan, niin se pitäisi periaatteessa savuutuksen loppua ja näin, kun se riittää sitten tuo ilmamäärä sille. Mä voisin kokeilla vetää paineen. Osataanko mä vetää niin kauaksi tuota kompuralta? Vähän se nyt innostui savuuttaa. Ei se mene kuin ihan pikkusen vaan. Joo, että tämä toimii, nyt kun ei tuulekaan, niin se ei tuu pihalle tuolta tuo öljy tuolta silimen kohdalta. Jos vielä tuohon silikoonilla kiinni, niin sinne mä vähän muuttaa, mutta siihen kahtua on kuin parempi. On siinä energiaa, kyllä ei voi muuta sanoa. Jos melkein kokeilla, että muuttaako tuo mieltähän, jos mä vaihan asentoa. Mä tein siihen semmosen rauan eteenhemmillä. Se olisi ainakin ääni muuttunut koko pahemmaksi. Ääni olisi pahemmaksi muuttunut.
monet sanoo, että laittaa se tuota pohjasta meneen tuo letku, mutta ei se pitäisi periaatteessa vaikuttaa. Hitsata vaikka nämä puoliksi umpeen. Kato, nythän se rupes palaamaan paljon pienemmällä. Nyt se saa niinku sopivasti ilmaa. Tai sopivasti polttoainetta tuohon tehoihin näin. Ei saa ihan pikkusen näkyy tuommoista pienempientä. Mun puolillaan vielä säiliö. Jos kokeillaan pikkusen lisää tätä, mitä se tekee. Se on nyt ihan minimaalisen vähän isommalla. Ja sehän varmasti on makkara paistaa. Joo, heti se rupeaa savuuttaa. Nom nom. Sinne kun tiputtaa puhelimen. Eish. Jännä, kun se välillä palaa paremmin ja välillä huonommin. Voisi katsoa siihen painelimapistooliin, että mitä se siitä tuntuu.